sitten puhumassa Mariana Alves-Pereira. Ja hänellä on korkeakoulututkinto fysiikasta, hänellä on ylempi korkeakoulututkinto biolääketieteestä, hän on ympäristötieteiden tohtori. Hän on ollut mukana semmoisessa töissä, jossa tutkittiin biologista reagointia infraan ja matalatajuisuuden meteliä aina vuodesta 1988 saakka. Ja hän on ollut sen tiimin koordinaattorina vuodesta 1999. Hän on ainakin 3, hänet on palkittu tieteellisellä palkinnolla ja hänellä on kymmeniä tieteellisiä julkaisuja takanaan. Eli meillä on todella aika rautainen ammattilainen. Hän puhuu englanniksi ja kaikki ei varmaan englantia osaa, niin mä koitan sitten tulkita hänen puheensa sitten suomeksi. Ja jos menee joitakin tieteellisiä termejä vähän pieleen, niin täällä paikalla olevat mahdolliset ammattilaiset voivat sitten korjata. Niin koitetaan saada tästä hyvä esite aikaiseksi. So, hello everybody. Hello. I thank you for inviting me to Finland. It's my first time. I think it's beautiful. I've only been here 48 hours, but I think it's beautiful. 48 tuntia Suomessa ja kiittää kutsusta ja tämä on kaunis maa. So, my group has been studying the effects of infrasound and low frequency noise on health for 30 years. Ryhmässä on tutkinut infraääntä ja matalatajuisen metelin vaikutusta terveyteen 30 vuotta. And because, of course, this puts us all in a very difficult situation sometimes, I have to put up this slide to explain that our objective is science. Our agenda is science, and we have nothing against technology. Ei ole mitään teknologiaa vastaan, vaan kyse on ihan tieteestä. Okay. So, in this presentation, first I will talk about the noise. Me puhutaan ensiksi melusta. And then I will talk about the health. Sitten terveydestä. So, let's find out more about what is the agent of disease when we are talking about infrasound. Ja nyt sitten puhutaan siitä, että mikä on taudin aiheuttaja, kun puhutaan infraäänestä. So, infrasound and low frequency noise are considered physical agents of disease as opposed to biological or chemical. Eli nämä infraääni ja matalatajuinen ääni, niin ne on ihan selkeitä taudin aiheuttajia, mutta ne on eri tavalla kuin biologinen taudin aiheuttaja. And it's considered a physical agent of disease because it is waves, airborne pressure waves that are coming. This is the agent of disease, airborne pressure waves. Se on fyysinen taudin aiheuttaja sen takia, että se on ilman mukanaan tuova fyysinen ääniaalto, joka etenee sitten sillä kuulijalla. So when a pressure wave hits your body, it doesn't just hit your nose or your forehead. It hits all of your body. Kun tämmöinen paineaalto tulee, niin ei se kohdistu vain nenään tai yhteen osaan kehoa, vaan se tulee koko kehoon. The World Health Organization calls noise inanimate mechanical forces. Maailman terveysjärjestö kutsuu tätä eloton mekaaninen voima. So when you are in an acoustical environment, your body is completely bombarded by pressure waves or inanimate mechanical forces. Kun ollaan akustisessa tilassa, niin keho koko ajan kohdistuu näitä mekaanisia paineaaltoja. This is the agent of disease. Ja se on se taudin aiheuttaja. One of the characteristics is frequency, as we all know. Toinen oleellinen osa tässä on se taajuus. What does this mean? You see these waves up there. The one on top, the distance between the peaks is very small. Ylimmässä kuvassa tuolla vasemmassa, niin siinä on hyvin pienet noiden huippujen välit. The one below, the distance is now bigger. Alemmassa on vähän pitempi huippujen välit. When we're talking about infrasound and low frequency noise, the waves, the distance is very big. Silloin kun puhutaan infraäänestä tai matalatajuisesta metelistä, niin silloin niiden huippujen väli on jo hyvin pitkä. Since they are very big, when they travel in the air and and they hit the ground, if it's a small distance between the peaks, it is reflected from the ground. Jos on tuommoinen hyvin korkeampi taajuinen, jossa on hyvin lyhyet ne
piikkien väli, niin se heijastaa hyvin maasta. But when the distance is very big between the peaks, it penetrates into the ground. Mutta silloin kun onkin tämmöinen pitkä taajuus sillä aallolla, niin se läpäisee rakenteet ja maata. Into the ground or into the house. Oh. Okay. So, when we are talking about what we can hear, kun puhutaan siitä kuultavasta, we are talking about the waves that are very small distance in the peak. Silloin huippujen väli on lyhyt. When we hear very well at 3000 Hertz. 3000 hertsiä, niin sitä me kuullaan hyvin. At 3000 Hertz, the distance between the peaks is in centimeters. Ja silloin tuo on senttimetreissä mitattavissa tuo huippu. But look what happens when we go to 20 Hertz. Mennään 20 hertsiin. The distance is 17 meters. Yhden aallon huippujen väli on 17 metriä. Okay? Rule of thumb, typically in acoustics, when you want to protect against noise, Akustiikassa nyrkkisääntö on se, että halutaan turvaa tai suojata itseämme teiltä. Typically, the barrier must be of the thickness of the distance of the peaks. Se suojan pitäisi olla saman vahvuinen kuin mitä näiden huippujen väli on. So in theory, if you want to protect against 20 Hertz, you must have a wall of 17 meters. Eli jos haluaa suojaa 20 hertsin taajuudeltaan, niin silloin se seinä pitää olla 17 metriä. Even if you have special materials for acoustics. Vaikka jos jotain spesiaalimateriaalia akustista on. What, 10 meters? Niin ehkä 10 metriä voi riittää. 5 meters? So this is the problem with infrasound and low frequency noise, and that's why it's such a big question. How do we protect if that's what you need? Ja tämä on se ongelma infra-äänessä, että miten siitä voi suojautua. So I know the public is generally very much familiar with radiation. Ihmiset tuntee säteitä. So on the top we have what you all certainly know, the electromagnetic spectrum. Tuolla elektromagneettinen spektri. Where we have, as you know, X-rays, UV, cosmic radiation, the visible, the radio, the FM. You see, it's all segmented. Se on jaettu osiin, eli siellä on se nähtävä valo ja sitten on myös sellaiset, mitä ei näy, eli infra, tai kaikki, mitä nämä on, röntgensäteet, mitä näitä on kaikki olemassa. It's all segmented. Se on kaikki kuitenkin jaettu tämmöisiin segmentteihin, osastoihin. Now let's look at the acoustic spectrum. Sitten kun katsotaan akustista spektriä, Divided in 3. se on vain 3 kokemuksessa osassa. Ultrasound, Ultraääni, audible, kuultava, infrasound. infra. That's it. So we know that each frequency can affect a different part of the body. Se tiedetään, että jokainen taajuus voi eri kohtaa kehossa vaikuttaa. Where's the segmentation? Mutta tuolta puuttuu kokonaan tuo lokerointi. Some frequencies affect the liver and they don't affect the eyes. Other frequencies affect the throat and they don't affect the stomach. Joku taajuus saattaa vaikuttaa maksaa, mutta ei silmiin, ja joku vaikuttaa It's all in a big bag. I cannot separate. Tuo on vaan iso osasto ja sitä ei olekaan ollenkaan jaotu. This is one of the fundamental problems of why we don't have total information of how infrasound affects health. Tämä on yksi perussyy, minkä takia meillä puuttuu tieto, miten infraääni vaikuttaa terveyteen. Anything that is below 20, it's in one bag. Kaikki alta 20 hertsiä on yksi osasto. Not segmented. Ei jaettu. And so we cannot study that frequency and that frequency. It's all together. Niin ja sieltä ei voi poimia yhtä taajuutta, että tutkittaisiin vaan yhtä. For science, this is very difficult. You know that UV radiation gives you different problems than X-rays. Tiedetään, että UV-säteily antaa ihan erilaisia oireita tai ongelmia kuin röntgensäteet. We can't study this as it is segmented because here's where it affects your liver, here's where it affects your eyes, here's where it affects your other organs. It's all in one bag. We have not segmentation. It's very difficult.
Tässä on vaikea tutkia, kun kaikki on sitä samaa. And that is one of the major difficulties why we are all here today. Because we cannot study the biology. Right. We all know that we don't hear, we have a section where we hear better than others. Here you have the graph from 20 Hertz to 20,000 Hertz. This is where we hear. Ihminen kuulee 20 ja 20 kilohertsin välillä. The round dark green area on that graph is where we speak. Tuossa se keskustelualue on se tunnelmalla vihreällä. It is in those frequencies that we speak, and which is where it is important that we hear. Meillä on tärkeää kuulla se taajuudet, mitä käytetään puheen muodostumisessa. If we go deaf in the frequencies of that green circle, it's very difficult to communicate, and you have problems socially if you lose in that green ball. Jos muuttuu kuuloksi tuolta alueelta, niin silloin sosiaalinen elämä vaikeutuu, kun ei voi kommunikoida muiden kanssa. So historically, what do scientists want to do and doctors? They want to protect your hearing. Historiallisesti on sitten lääkärit ja työterveyshuolto kaikki on halunnut nimenomaan sitten suojata sitä ihmisen kuuloa. So scientifically, what have we done over the decades? We have focused only on the hearing. Vuosikymmenten ajan on keskitytty vaan siihen kuulevaan osaan, keskustelun kuuluvaan osaan. Anything else that we don't hear in terms of speech, it's not important. Kaikki se, mitä on sitten siinä ulkopuolella, paitsi sitä, mitä keskustelussa tulee, niin se on huono. So it became important for scientists to be able to go into an acoustic environment and not measure everything. Who cares about everything? Just the ones that are going to affect the ear. Tutkijat meni tiloihin ja keskittyi vaan niihin asioihin, mitkä vois siellä uhata sitä tuota kuuloaluetta. Millään muulla ei ole väliä. Okay? And that is why we have the DBA. Ja sen takia meillä on tämä DBA painotettu. Have you all heard of the DBA? Onko kaikki kuullut tästä DBA-painosteisesta? All the legislation in many countries of the world is legislative, noise legislation is in DBA. Kaikki lakipohjaiset asiat perustuu tähän DBAhan. So let's see what that means. They're telling you they're measuring the noise in DBAs. Let's see what that means. Katsotaan, mitä se tarkoittaa, niin sanoa, että mitä DBA on. This is the DBA curve. Tämä on DBA. Remember where we hear very well between 1,000 and 10,000? Just 1000 ja 10,000 välillä kuullaan oikein hyvin. So in these frequencies, now let's look at the blue curve within these frequencies. You see it's almost a straight line. Tuossa välillä, tuolla 1000 ja 10,000 välillä, niin tuo kaari on melkein suora. Yeah? So now go straight line all the way to this 0, it says, right? If you take a straight line all the way, it goes to 0 on this line, yes? Täällä näkyy tuo nolla reunassa. You see? I have a mouse. Okay. You see here, from here to here, it corresponds to 1,000 to 10,000 Hertz. This is where we hear very well. Tuolla alueella kuullaan hyvin. It's here almost a straight line. Se on lähes suora linja tuossa nollaan päällä. Let's go and see what this straight line leads to. 0. What does this mean? When you measure with a DBA at these frequencies, the difference when you measure with DBA at these frequencies, kun mittaa DBA näissä taajuuksissa, the difference between what you are measuring and what is there is 0. Ero sillä, mitä mitataan ja mitä on siellä on nolla. This is good. Ja se on näin kuuluu. We are actually measuring what is there if we use the DBA on these frequencies. Jos mitataan nimenomaan tuon 1000 ja 10,000 välillä, niin silloin se toimii. Now let's look at 10 Hertz. Mutta jos katsotaan 10 Hz. 70. Joo, niin sitten 70. That means that when you measure
10 Hertz infrasound with dBA, there is a 70 dB difference between what is in the machine and what is there. 70 dB. Jolloin jos mitataankin 10 Hz infraääntä, niin siinä mittarissa onkin 70 ero siihen, mitä mitataan ja mitä siinä mittarissa on. So now imagine on your car, the speedometer. Jos ajatellaan auton nopeusmittaria. So there's a 17 km/h difference between what is real and what it says there. Et jos siinä onkin 70 ero siinä, mitä se näyttää ja mikä onkin oikea vauhti. What would you do with the speedometer? What would you do with it? Ja mitä sillä sit tekisi sillä autolla, jos on näin viallinen mittari? Anybody who comes to you and says, we have measured infrasound in your house or whatever, and there are 30 dBAs, you can laugh in their faces. Jos joku tulee teille sanoa, että on teidän talosta mitattu infraääntä dBA:lla ja se on 130 tai jotakin, niin saa nauraa ihan päin naamasta. And if they say, oh, we measured 30 dBAs in your house in infrasound, you say to them, dBAs, infrasound, that means I have 100 in my house. Jos ne sanoo, että teillä on 30 mitattua dBA:lla infraääntä sillä teidän talossa, niin voitte kyllä sanoa, että no sit siellä on siis 100. So this is the second big problem in trying to study the health effects of infrasound and low frequency noise on humans. We're not measuring it, that's obvious, we're not measuring it, and we are not segmenting the different frequencies to study their effects on the organs. Tämä on se toinen ongelma tässä tieteellisessä tutkimuksessa, että sitä ei oikeasti mitata. Ja toinen on se, että sitä ei jaotella pieniin osastoihin, että tutkia. What you are seeing is sort of a movie of the noise that was recorded around a wind development in Australia. Tämä on Australiasta otettu kuva jonkun tuulisysteemin Around se on sitä ympäristöstä otettu, tuulivoimaloiden alueen ympäristöstä. Let's look at the two bars on the right. Jos katsotte noita kahta tynnyä, se tulee oikealla. The one on this side is dBAs. Tämä vasemmanpuoleinen noista näyttää sen dBA-painotteisen. The one on that side is what's really there. Ja tuo toinen näyttää sen, mitä siellä oikeasti on. Ja nyt kun mä puhun dBstä, niin mä koko ajan tarkoitan desibelejä, jos se on. In this example, the dBA never goes over 40. Ja tässä tapauksessa dBA-painotteinen ei koskaan nouse yli 40. But what you are really being exposed to is what is shown on the other bar. Mutta se, mille oikeasti altistuu, niin näkyy tässä toisessa pylvässä. That's why it's so difficult to quantify. It is something that is always changing, and it's not stable. It's something that varies with frequency, varies with time. It's not a simple prospect to study the health effects. Siksi näitä terveysvaikutuksia on vaikea tutkia, koska sitä on vaikea määrittää. Koko ajan muuttuu ajassa ja muuttuu taidossa. Our group is using this type of capturing of the noise. Meidän työryhmänsä käyttää tällaista tapaa, millä se koitetaan saada se melu. At 100 Hertz, the difference between what you're measuring and what is in the environment is 0. 100 hertsissä se, mitä he mittaavat ja se, mitä siellä ympäristössä on, niin on 0. At 10 Hertz, the difference between what you're measuring and what's in the environment is 0. Samoin 10 hertsissä. At 1 Hertz, it's 0. Samoin 9. This is what we are using to measure the noise to actually quantify the agent of disease. dBAs, as you saw, does not quantify anything. At least not what we're interested in. So, dBA ei määritä mitään, mutta tämä muoto, niin tällä pystyy oikeasti tuoda esiin sen taudin aiheuttajan. I'm giving you here an example that was published in 2003, I think, and it compares 3 different environments with the same dBAs.
Tässä esimerkki vuodelta 2003 DBAsta. One is the cockpit of an airplane. Lentokoneohjaamo. The other is a train. Juna. And there is a car. Ja auto. And you can see the dBA levels are very similar in these three places. Hyvin samanlaiset DBA-tasot näissä kaikissa. So if you ask the scientists out there, they will say, oh yes, these are equivalent acoustic environments. Ja niinpä tieteilijät sanoo, että tämä on ihan niin kuin samanlainen akustinen ympäristö näissä kaikista, tai niin kuin tasa-arvoinen. So in theory, teoriassa. If I put a rat in the cockpit, a rat in the car, and a rat in the train, se panee rota jokaisen näistä kohteista for the same amount of time, yhtä pitkäksi aikaa. They should develop the same problems, right? Niille pitäisi kaikille tulla täsmälleen samat ongelmat. Because of the same DBAs, right? Koska on samaan verrattuna DBA. Let's see if that's true. The black bars are the cockpit. Musta on nyt se ohjaamo. The blue bars are the train. Ja sininen on sitten tämä juna. You can see that the DBAs is similar, right? DBA on hyvin samanlaiset. But now look at what we call DB linear. DB linear is the picture that you see that it's zero all the time. Linear. There is no variation. Sitten kun mitataankin tällä DB-lineaarisella, missä oli se koko ajan se tasainen siinä nollassa, niin sitten nähdäänkin jo eroa. So in the cockpit I'm exposed to 72 dBA. Siinä ohjaamossa, lentokoneohjaamossa on DBA:ta 72. But my body is exposed to 83. Mutta hänen keho sitten siihen kohdistuu 83. In the train, I'm exposed to 71 dBAs. Junassa 71. But my whole body is exposed to 92. Mutta oikeasti koko keho siinä onkin altistuu 92. We would hear the same in the car, in the cockpit and the train. We would hear the same. Kuultaisiin ihan saman verran, samaa siinä junassa sekä ohjaamossa. But we are exposed to more in the train than in the cockpit. Mutta me altistutaan enemmälle siinä junassa. And you see, the blue bars in some areas, it's much higher than the black bars. Noin siniset torpat on joissakin kohdissa paljon korkeammalla kuin ne mustat. Your body organs respond to different frequencies. Kehon eri elimet vastaa eri tavalla eri taajuuksiin. So the rat that's in the train is going to have more exposure at those frequencies than the rat in the cockpit. Se rotta siellä junassa, niin se enemmän altistuu noille tietyille taajuuksille kuin mitä se, joka on siellä ohjaamossa. So they're not equivalent. Eli ne ei olekaan vertailtavissa. Let's look at the car. Sitten me katsotaan sitä autoa. This is my car. Hänen autonsa. My Fiat Punto when it was young. Hänen Fiat Puntonsa silloin, kun se oli uusi. Again, if I'm in the cockpit or in my car, I will hear the same. Jälleen, jos hän on siellä ohjaamossa tai hän on autossa, niin hän kuulee suurin piirtein saman verran. 72 and 71 dBAs, I will hear the same. 72, niin siinä molemmat. But in the car, I am exposed to much more than in the cockpit. 83 in the cockpit, 100 in the car. Exposure in the body. Se mitä kehoon tulee sitä vaikutusta, niin se on Exposure of the body. joka niin on huomattavasti paljon enemmän. So this is another example for you to see why the DBA is not useful for infrasound in low frequency noise. The DBA has worked well for protecting the hearing of people, particularly at work. Tässä näette, minkä takia tämä DBA ei toimi tässä, mitä nyt tutkitaan. Että se on toiminut loistavasti silloin, kun on ollut kyse nimenomaan kuultavasta melusta. But it does nothing to give you information about what is affecting your whole body. Se ei anna mitään tietoa siitä, mitä kohdistuu koko kehoon. So, I'm going to give you another example, but this time with the new methodology of measuring noise. Tulee toinen esimerkki, mutta tästä uudesta tavasta mitata.
This is a mink farm in Denmark. You may have heard of it. Minkkitarha Tanskassa. And of course, the house has been abandoned. Talo on jouduttu hylkäämään, siellä ei pystytty asumaan. We have been there measuring in the house and also where the animals are kept. He ovat olleet siellä mittaamassa sekä talossa että sitten myös näissä minkkitarhoissa. I will be showing you the results only of location 2 because we have other things to talk about. En näytä nyt vaan tuon kakkostarhan tulosten osat, koska on paljon muutakin, mitä pitäisi vielä ehtiä puhua. So this is the acoustical environment when no wind turbines are rotating. Ja tuo sieltä päin vasemmanpuolinen kuva on nyt sitten se akustinen tilanne, kun tuulivoimalat ei ole päällä. And this is the acoustic environment when they are rotating. Ja tuo toinen on silloin, kun ne pyörii. Look now, please, at the red bars. Jos katsot tuota punaisia osia. Compare the two. Jos vertaatte näitä kahta. It's a little bit higher here, right? A little bit. Pikkasen korkeampi tuolla puolella. These red bars are the only information that legislation tells you to get. The red bars. Nämä punaiset palkit on se ainoa, mitä lainsäädäntö vaatii, että pitää näyttää. The red bars are in dBA. Se on se dB-haavainto. The gray is what's really there. Tuo harmaat tolpat on sitten se, mitä siellä onkin oikeasti. And now you can compare without and with wind turbines looking at the gray. Ja nyt jos ajattelee, että tänimmäinen on että voimat seisoo ja toisessa ne pyörii, niin voi verrata eroa. The gray is without dBA. Ja se on tehty tämä harmaa sitten ilman tätä A-painotteisuutta. Okay? So, this is how we have been doing it until now. Näin se on tehty tähän saakka. But now we have new equipment, and as T has also showed you in the previous presentation, we now have different methodologies for measuring noise. Nyt on muitakin keinoja tullut mitata melua, niin kuin Anttikin tuossa ja näin. These are the same environments of the previous slide. Tämä on juuri sama ympäristö kuin äskeisestä. Without wind turbines. Ilman, että se seisoo tässä toisessa. And with wind turbines. Ja voi olla käynnissä. The pictures say it all, doesn't it? Kuvat kertoo kaiken, eikö vaan? Whenever you see the red and the yellow, it means there is higher intensity, more dBs. Silloin kun näkee punaista ja keltaista, niin silloin se intensiteetti on paljon korkeampi. Is it clear, the pictures? No yellow, no red with no wind turbines. Lots of yellow and lots of red with wind turbines. Toisessa ei paljon keltaista eikä punaista ole ja toisessa on paljon punaista ja keltaista. The colors are pretty. But what is really important here is the time. Tässä on aika. Along this axis here, from top to bottom, along here, it represents time. It is Pystyakseli tuossa on aika. It is 600 seconds, meaning 10 minutes. 600 sekuntia eli 10 minuuttia. What does this mean? Since we now have time, we can actually see the thumping. Nyt kun meillä on tuo aika tässä mukana, niin näkee sitten tämän, sitten sanon sykkeen. No time here. Tuossa ei ole aikaa. No information of time. Here we have information of time, which allows us to study. Okay? I show you another of the same data, same numbers. The blue line shows when there is no wind turbines rotating. Sininen viiva on taas sitten se, missä ei voimalat ole käynnissä. The red line shows when there are rotating wind. Punaiset näyttää, kun ne on käynnissä. Now let's look at the red. You see there are peaks, very specific peaks. These peaks are falling on the mathematical sequence. Ja nämä huiput seuraa matemaattista tämmöistä kaavaa. Sequence. The distance between the peaks is a mathematical sequence. Matemaattinen taajuus. This is not wind.
Se ei ole tuuli. Can't be wind. Se ei voi olla tuuli. Do you know wind that blows like that? Onko kukaan kuullut tuulia, joka tuolla tavalla tuulisi? So let's stop with the stories that wind is going to interfere with your wind turbine noise measurements. Eli voi täysin unohtaa kaiken sen, että tuuli voisi mitenkään seata tuulivoimaloita tehtävää melumittauksia. That's only true if you measure with dBAs. Se pätee vain silloin, kun sitä mitataan A-painotteisesti. If you're measuring without dBAs, you know very well what is wind and what is not wind. Jos ei käytä sitä A-painotteista, niin hyvin selkeästi erottaa, mikä on tuulta ja mikä on ei-tuulta. But legislation only says measure in dBAs. Mutta lainsäädäntö puhuu vaan sitä A-painotteisuudesta. And that's why we are all here. Ja siksi me ollaan täällä. So, we finished the acoustics part. Nyt on akustinen osuus käyty. Now let's talk about the biology. Nyt mennään sitä biologiaa. So, as I've said, our group has been studying infrasound and low frequency noise since 1980. He ovat tutkineet vuodesta 1988 saakka matalapaajuista ääntä ja infraääntä. I entered in 1988. Äänet tuli 1989 mukaan. And they started studying this in a Portuguese Air Force base. Aloitettiin portugalilaisessa ilmavoimien paikassa. In 1980, Dr. Castelo Branco was the chief medical officer. Tohtori Branco oli johtava lääketieteellinen tutkija tai päällikkö. And he went to visit all the work locations to see what he would have to worry about with his workers. Ja hän kiersi nämä kaikki paikat, minkä työntekijät kuuluvat hänen alaisuuteen, jotta hän tiesi, että minkälaisia työterveydellisiä ongelmia voisi olla. After you do maintenance to an aircraft, kun huolletaan lentokone, you must put the aircraft on the asphalt and you run all the regiments of the engines while it is stopped on the asphalt. Sitten kun se on huollettu, se ajetaan se asfaltille ja siinä käynnistetään kaikki ja tutkitaan, että kaikki toimii niin kuin pitää. And while this is going on, you have quality control people going around the plane with checklists. Samanaikaisesti laatutarkkailijat kävelee ympäri sen koneen ja niillä on listat, mihinkä ne merkkaa, että onko kaikki niin kuin kuuluu. Dr. Branco was observing this procedure. Tämä tohtori Branco sitten oli seuraamassa tämmöistä tapahtumaa. Can you imagine how noisy it is? Voitte kuvitella, kuinka niin hirveä meteli siinä on niin lähellä. You have a military plane, military, not commercial, where they have all these special noise reduction things. Military plane stopped with all full power of the engines. Sotilaskone paikallaan, kaikki nämä koneet täysillä. You want noise, that's noise. Jos haluaa kuulla meteliä, niin siitä lähtee. So Dr. Branco was observing this and he saw one worker beginning to walk without purpose and he was going towards the exhaust of the aircraft. Tohtori näki yhden näistä työntekijöistä rupeavan kävelemään ihan niin kuin ilman mitään suuntaa ja tämä työntekijä suuntasi kohti pakokaasuja tai pakoputkia tai jotain, mistä tulee kaikki ulos. And the colleague grabbed him. Kollega nappasi siitä kiinni ja veti pois. And Dr. Branco saw this. Tohtori näki tätä. After the procedure was finished, koko homman, kun se oli tehty sen lopputarkastus koneelle, Dr. Branco went to speak to the man who grabbed the other one. Eli puhumaan tälle työntekijälle, joka veti tämän toisen pois sieltä pakokaasuitseasta. And he asked him, what happened? Kysyi, että mitä tapahtui? I saw you grabbed him, he was going and you grabbed him, what happened? Näin kun vedit hänet pois. And the worker said, it happens sometimes. Aina joskus. In the 1960s there was a case when we did not hold him in time and he died. 60-luvulla kävi kerran niin, että ei ehdittyykään tarttua ihmiseen ja se kuoli. You understand this is not what a doctor wants to hear of his workers? Työterveyslääkäri ei ihan tämmöisiä halua kuulla tutkimuksessa. You cannot have the safety of one worker dependent on whether a guy grabs him or not. Voi ajatella, että ihmisen työntekijän terveys riippuu siitä, että huomaako joku kollega vetää sen ajoissa turvaan. So, this occurrence
reminded Dr. Branco of something of an epileptic nature. Tämä tapahtuma toi tohtorille mieleen semmoisen epileptisen tapauksen. So he went to the medical center where on the base. Meni sitten sinne tukikohdan tai sairaus mikä lienee. Where every worker has a file since day one of beginning to work there. Jossa on kaikkien lääketieteellinen historia jokaisen työntekijän. And he went to see how many had already been diagnosed with epilepsy. Hän katsoi, kuinka moni niistä työntekijöistä oli diagnosoitu epilepti. 10%. 10%. The national average is 0.2. Heidän valtakunnallinen normaali prosenttinsa oli 0,2. We have a problem. Siellä on iso ongelma. So, starting in 1980, we started giving these workers very many neurological tests. Me lähdettiin sitten silloin 80-luvulla tekemään monenlaisia neurologisia testejä näille työntekijöille. Epilepsy is neurological, yeah? Epilepsia on neurologinen sairaus. So we gave the brain MRI, we gave cognitive tests. Me tehtiin kognitiivisia testejä, niitä tutkittiin magneettikuvauksilla. And what we started to find was that these workers, average age 40, Nämä oli keskimäärin 40-vuotiaita ja heitä löytyi were exhibiting tests like they were 80 years old. ja niiden testitulosten mukaan näytti, että ne olisikin 80-vuotiaita. One of the tests we do is called a cognitive test, Kognitiivinen testi. P300. P300. And it measures the time it takes for your brain to respond to a stimulus. Siinä tutkitaan, että miten kauan kestää, että aivoilla, että se reagoi johonkin stimulukseen. Vasteaika. This is all the type of test that you all should get. Meidän kaikkien pitäisi kuulla tämmöinen testi teettää itselle. And we found that the response time of these aircraft technicians was like a very elderly population. Näiden työntekijöiden se vasteaika siihen oli ihan vastaava kuin todella vanhojen ihmisten. In 1983, one worker died suddenly. 83 yksi työntekijöistä yllättäen kuoli. Dr. Branco is a pathologist. Tohtori Branco on patologi. Do you know what that means? Eli tekee näitä ruumiinavauksia. He wanted to do an autopsy on the guy who died. Ja halusi tietenkin tehdä tällaisen. To find out why he died. Että selviäisi miksi se kuoli. No, said the family. Perhe kielsi. No autopsy. A colleague understood the importance of an autopsy. Toinen työntekijä siellä ymmärsi tämän, miten suuri merkitys tämmöisellä ruumiinavauksella olisi. So he went to the notary and had a paper to demand autopsy by Dr. Branco when he dies. Niin notaariluoja teetti semmoisen testamentin, jossa määräsi, että kun hän kuolee, niin pitää tehdä ruumiinavaus. And he brought this paper to Dr. Branco. He said, look, here, you will autopsy me when I die. Ja sanoi tälle tohtorille, että hän nimenomaan sitten sen tekisi. And the doctor, of course, was, oh, no, I'm going to die before you, so don't think about this. Thank you, this is very kind, but please don't think about this. Tohtori sanoi, että hyvin ystävällistä, mutta hän kuolee paljon enemmän kuin sinä. Ei tässä sinun mitään hätää ole. 1987. 87. In September, 7 o'clock in the morning, Aamulla 7. Dr. Branco receives a telephone call from this man. Tämä mies soitti tohtorille. And the man says, Doctor, I'm not feeling well. I have called the ambulance. I'm going to the hospital. Meet me there for the autopsy because I'm going to die. Hän soitti 7 aamulla, tohtori, en voi hyvin, olen tilannut ambulanssin. Voitko tulla tapaamaan minua sen sairaalaan ja tee sitten ruumiinavaus, koska minä kuolen. And of course the doctor said, don't worry, of course you're not going to die. It's good you call the ambulance, don't worry, I will meet you at the hospital. Hyvä, kun soitit ambulanssin, mutta ethän sen mihinkään kuolemassa, että ei mitään hätää, mutta tavataan siellä sairaalassa. And when he got to the hospital, the man was dead. Kun tohtori pääsi sairaalaan, mies oli kuollut. Dr. Branco wanted to call vibroacoustic disease the Felipe Pedro disease because Felipe Pedro is the name of this man. Tohtori haluaisi nimetä tämän vibroakustisen sairauden
Filippi Petro-sairaudeksi tai Petro-Filippe-sairaudeksi, koska se oli tämän vuosilukuuden nimi. So what did we find in this man? Ja mitä sitten löytyi tästä miehestä? Among other things, we found thickening of cardiovascular structures. Sieltä löytyy sydän- ja verisuoneista paksuuntumista. This man had, each time you have a heart attack, Joka kerta kun saa sydänkohtauksen, there is a scar that forms in your heart. sydämeen jää siitä arvi. This man had 11 scars Tällä miehellä oli 11 of what is called silent heart attacks. Sillä oli ollut hiljaisia sydänkohtauksia 11. He had a heart attack, but it was not so serious, and though nothing happened, he felt bad, he went to bed early that night, but he didn't go to the hospital. But it was a heart attack. Saattoi olla kohtauksia, että hänelle tuli vähän huono olla illalla ja hän meni sitten vaan normaaliaikaisin nukkumaan eikä lähtenyt sairaalaan, eikä sitten varmaan tiennyt, että hänellä oli tämmöisiä kohtauksia. He had 11. 11 oli. He died of the 12th. Kuoli 12. A scar so small that according to international classification, it's not even a heart attack. Ja se 12 arki oli niin pieni, että kansainvälisen tieteen mukaan niin sitä ei edes laskettaisi sydänkohtaukseksi. But it's what killed him. Mutta se oli se, mihin sä kuolit. The important thing about the autopsy of Mr. Philippe Pedro is that we realized it's not only neurological. Se tärkeä asia, mikä selvisi tästä, oli, että kyse ei olekaan pelkästään neurologisista asioista. There's stuff happening all over the body and particularly in the cardiovascular system. Vaan tapahtuu kaiken näköistä kaikkialle kehossa ja varsinkin veri- ja sydänverisuonissa. So I'm going to give you an example of one. Here's your heart. Tuossa on sydän. And around your heart you have a very thin sac. Sydämen ympärillä on hyvin ohut pussi, sydänpussi. Called the pericardium. Sydänpussi. Normally the pericardium is less than 0.5 millimeters. Se on yleensä ohuempi tuo sydänpussi kuin 0,5 mm. In our patients we have pericardiums up to 2.3. Heidän asiakkailla tai potilaillaan on löytynyt sellaisia sydänpusseja, jotka on paksuudeltaan jopa 2,3 mm. These are pictures of pericardiums of men who were subjected to cardiac surgery for other reasons. Tässä on kuvia miehistä, jotka ei ole hyväksytty sydänleikkaukseen. These men were referred to surgery by the national healthcare system. Kansallinen säännöstö ei hyväksynyt, että heitä olisi mitään tarvetta leikkaukseen. Because they had cardiovascular disease. Koska heillä oli kardiovaskuliininen sairaus. This is the pericardium of a man who has cardiovascular disease not caused by noise. Tässä on kardiovaskuliininen sairaus tällä ihmisellä, tämmöinen puolimainen, joka ei joudu melusta. And here is the pericardium of a man who has cardiovascular disease because of noise. Ja siinä sitten taas on toinen, jolla on sydänverisuonitauti johtuen melusta. Notice the thickness of this pericardium compared to that one. Nyt tuossa selvästi näkyy tuon sydänpussin paksuuden ero. The scales of the pictures are the same. Kuvien skaala on täsmälleen sama. So now let's think. Here's the heart. It's always beating. Sydän lyö koko ajan. And now there's a sac around the heart. Sitten on se pussi siellä sen ympärillä. A very thick sac. Hyvin paksu. Maybe you will be thinking, oh, the heart, it has now this thick sac, it cannot open, right? Sydämen voi olla vähän vaikea avautua. In these patients, the heart is opening fine. Näissä tapauksissa sydän aukeaa ihan normaalisti. That is why, in our patients, the electrocardiogram is normal. Ja sen takia tämmöinen kaiku, mikähän se on, millä tutkitaan sydäntä, niin se on ihan normaali. So the electrocardiogram is not a good test to determine whether or not you're exposed badly to noise. Ja niinpä semmoinen testi on aika huono, jos tutkitaan sitä, että onko altistunut vai ei. So you might be thinking, so if I want to see if I have my
pericardium thickening, do I have to go and have heart surgery? Jos nyt miettii, että jos haluaa tietää, että onko jotain ongelmaa omassa sydänpussissa, että pitäisikö sitten mennä leikkaukseen? No! Of course not. We have echocardiography, it's ultrasound, but for the heart. On olemassa tämä kaikukuvaus, joka on ihan vastaava kun raskaana oleville naisille tehdään näitä, mikä se on, ultrasound is a test that you have for the babies usually, but you can use it for the heart. Sitä samaa voidaan käyttää sitä sydämeen. And in here, this is an example. You can see the bottom one. Today I have a mouse. You see, where is it? You see here, this part. That is a thickened pericardium. Tuo on paksuuntunut sydänpussi. When you have an echocardiography, this is the normal picture. Tuossa on kuva ihan normaali. Here is the pericardium. Tuossa näkyy se sydänpussi. And what do they say out there? Oh, of course you see a big pericardium because the brightness is big. Bright. Sitten sanotaan, että totta kai se näkyy tuossa tolleen isosti, koska se kirkkaus tuossa kuvassa on niin suuri. And that's why we have the bottom picture, which is without the bright. Ja tämä alempi on sitten ilman sitä kirkkautta. And you still see the pericardium. Ja edelleen näkyy se sydämessä. That means you have a thickened pericardium. Tarkoittaa sitä, että on paksuuntunut sydän. So this is an example of the tests that you are not being given, and that can actually help to determine your health effects. Here we see, because also what we found in the autopsy, we have a blood vessel. Meillä on myös sitten näitä verisuonia. Where the blood goes. And here are the walls. Ja siinä on seinämä. We found that the walls are also thickening. Tutkimuksessa huomattiin, että myös ne seinämät, verisuonien seinämät rupesi paksuuntumaan. So what do they tell you is a heart attack, right? Imagine you have the blood vessel. On se verisuoni. And you have cholesterol here. Siellä on kolesterolia. And what does the cholesterol does? It closes and then there's no flow. Kolesteroli sulkee pikkuhiljaa sitä ja sitten se ei enää kulje se verisuoni. And then you have a heart attack. Ja silloin sitten tulee sydänkohtaus. In these cases, näissä tapauksissa the walls get thicker and thicker. Se on, reunamat tulee paksummaksi. And it closes the blood. Ja sulkee tien siltä vedet. And you have a heart attack. Ja tulee se sydänkohtaus. And this is why everybody knows, even the World Health Organization admits, that people living near traffic also have cardiovascular disease. Jopa maailman terveysjärjestö WHO myöntää sen, että ihmiset, jotka asuu melun lähteiden lähellä, niin he kärsii sydän- ja verisuonitaudeista. Yeah, but that, they say, is stress. Että se johtuu stressistä. You get a heart attack because you're so stressed, and that's why. Niin stressaantunut, että sen takia tulee sydänkohtaus. Nothing to do with the real reason, the real organic reason of thickening of cardiovascular structures. Niin ei puhuta ollenkaan sitä oikeasta syystä, eli siitä, että tämä verisuonten seinämä paksuuntuu. In 1999, we determined and identified the evolution of vibroacoustic disease. 1999 sitten tuli esiin tämä vibroakustinen sairaus. It is important you understand how we got to this data. Ja täytyy ymmärtää, miten on päästy tähän dataan. So we had an initial group of 306 aircraft technicians, all men. 340 oli näitä lentomekaanikkoja tai näitä, jotka muusivat koneita. Kaikki miehiä. And we took out all the people with prior cardiovascular disease. Sieltä poimittiin pois jokainen, jolla oli ennestään sydän- ja verisuonitauti. All people with diabetes. Sokeritauti ja diabetes. Streptococcal infections. Streptokokkiset tulehdukset. Alcohol use. Alkoholin väärinkäyttö. Neurological problems. Neurologisia ongelmia. Took out. We ended up with a group of 140 men. Siihen jäi 140 miestä. Completely clean. Aika. And of these 140 men, we went to their medical files on the medical center in the Air Force Base. Sitten näiden miesten se lääkehistoria tai sairaushistoria katsottiin hyvin tarkasti. And we checked what appeared when. Et
kelläkin on milloinkin. So, of these 140 men, if it's up there, it means that 50% developed it. Jos on sitten täällä lueteltu näitä oireita, jos näitä oireita on tuonne kirjattu, tarkoittaa sitä, että vähintään 50%, eli 140-70% tai 70 miehellä on esiintynyt juuri se oire ainakin. So, after 4 years of occupational exposure, 70 of these 140 men had bronchitis, whether or not they smoked. Eli kun olivat 4 vuotta olleet töissä siellä lentokoneiden kanssa, niin 70% oli sitten keuhkoputkitulehdus ja eivät. Until 10 years of exposure, at least 70 of this group of people, so 50% had chest pain, back pain, fungal infections, all of this. If it's there, 50% of the group have it. 10 vuoden työskentelyn jälkeen ainakin 70 kaverilla oli rintakipua, selkäkipua, heikotusta, sieniä, muita ihotulehduksia ja niin poispäin. And then, after 10 years of exposure, things get a little worse. Ja sitten kun oli yli 10 vuotta ollut siellä altistuneena, niin tilanne pahenee. But please understand, this is cumulative. Tämä on kumulatiivista. So, just because you are now over 10 years of exposure doesn't mean your bronchitis stopped. Se, että nyt on yli 10 vuotta ollut töissä, ei merkitse sitä, että se keuhkoputkitulehduskin olisi loppunut. You still have the chest pains and the back pains and the blood in urine, but now you have all this as well. It's cumulative. Edelleen on keuhkojen kanssa ongelmia, on kipuja selässä ja rinnassa ja on verta virtsassa. Ja sitten lisäksi vielä tulee näitä seuraavia oireita. This is occupational exposure. Ja tämä on ammatillinen altistuminen. 8 hours a day, 5 days a week, weekends at home. Eli ammatillinen altistuminen tarkoittaa sitä, että on noin 8 tuntia päivässä maanantaista perjantaihin töissä ja muun ajan on kotona pois altistuksesta. What we have found is that people who are living in noise, this is much accelerated. Ne ihmiset, jotka asuu melun keskellä, niin niillä tämä vielä kiihtyy. Okay. Let's talk a little bit about the respiratory pathology. Nyt tästä hengitystieoireista. Our workers were developing very strange and unexplainable respiratory complaints. Meillä jatkuvasti oli semmoisia selittämättömiä hengitystieongelmia. And it is because of these respiratory complaints that in 1992 we began studying the animals in the laboratory. Ja niinpä sitten ruvettiin tutkimaan eläimiä laboratoriossa, että mistä voi johtua. But we're studying occupational exposures. Ja nyt siis puhutaan ammatillisista altistumisista. So we expose the animals to 8 hours a day, 5 days a week, weekends in silence. Niinpä näitä eläimiäkin altistettiin 8 tuntia päivässä, 5 päivänä viikossa. Yöt ja viikonloput oli hiljaista ja rauhasta. We found thickening again. Ja taas löytyi tätä paksutumista. This time in the alveoli. Alveoli. In the lungs, where the exchange of oxygen and CO2 occurs. The walls, look, this is normal. Tällä kertaa löytyy keuhkoista, tuossa on normaali tuo suomien seinämä. And the scale of the pictures is the same. Ja taas on tässä skaala näissä kuvissa ihan sama. So this is in rats. Ja tää on nyt rotilla. Rats aren't smoking. Rotat ei polta. You cannot say that this is because of smoking. Ei Rats väittää, are että tää joskus only exposed to noise. ainut, miten ne altistuu olisi meitä. We also studied in these rats the trachea. Myös henkitorvea tutkittiin. The trachea is here. What you are looking at is here. You take out, you cut in half, you open, and you photograph. Se avattiin halkastiin ja otettiin kuva. So what you are seeing is the surface over which the air passes. Ja tässä näkyy nyt sitten se pinta, mitä pitkin ilma sitten. This is a normal rat. Tämä on normaali rota. This is after exposure.
Tämä on melualtistuksen jälkeen. Want to see that again? Before and after. Jälkeen. This is also the normal trachea. That arrow is pointing to what is called the brush cell. Siellä on nyt sitten ruolia näkyy ja ne osoittaa semmoista harjasolua kohti. You see all those little things sticking up? Vähän niin kuin semmoinen pieni harja siellä pystyssä. They're made of something called actin. Actin. It's a substance. Actin. It's made of that. So what happens with this actin cell when it is exposed to noise? Mitä tapahtuu näille sitten, kun altistetaan melulle? It starts fusing together. Ne alkaa fuusioitua yhteen. With more exposure. And this is a dead cell. Tässä on jo kuollut. This is in the respiratory system of the rats. So, of course, we have to study the ear of the rats as well, right? And what you are looking at is what we find in the cochlea. That's what you just said. So, here is the membrane, and here are the hair cells, is what you are seeing. Eli tuossa on nyt sitten kuva sieltä, eli tuossa siellä on myös näitä tämmöisiä liikkuvia pieniä harjasolutyyppisiä. When a sound comes, when the sound comes, this is what moves. Kun tulee sitten se ääni sinne korvaan. And because it's moving, it vibrates the hair cells. Siinä tulee se liikkuu se korvan osa ja se liikuttaa puolestaan sitten niitä värekarvoja siellä korvassa. On top is another membrane. Ja siellä on toinen and when they are vibrating, it is through here that it goes to the brain. Ja sieltä kautta sitten kun se osuu sinne yläosaan, niin se menee sitten aivoihin saakka sitten tieto. So what you are seeing is this, where the top membrane was removed and photographed. Eli tässä on se yläosa otettu pois ja sitten valokuvattu. Those little hair cells are also made of actin. Ja nuo värekarvat on myös sitä samaa aktiinia. And the spaces that you see in between some of them, the spaces, they are due to the natural aging process of the rat. Ja näiden tuolla värekarvoihin väleihin puuttumisia rakoja, niin se johtuu ihan normaalista rotan vanhenemisesta. This is the normal rat. Let's look at what happens when it's exposed to noise. Sitten kun rotta on altistettu melulle. The hair cells are not only fused with themselves, they are fused to the top membrane. On käynyt niin, että ne värekarvat on limautunut yhteen, mutta myös sitten jämähtänyt sinne yläosaan. We had to actually cut off the top membrane to get that picture. Sieltä jouduttiin se yläosa oikeasti todella leikkaamaan irti, että saatiin kuva. Look, they're all together, they're all fused together. Ne on kaikki takertunut toisiinsa. We have postulated that this is the reason why people feel annoyed. He olettavat, että tämä on se syy, minkä takia ihmisiä ärsyttää tehdä. That there is an organic reason for the symptom of annoyance. Että siihen tulee enemmän orgaaninen, elimellinen syy ärsyttämiseen, melulle ärsyttämiseen. It's not psychosomatic. Se ei ole psykosomaattinen. Or nocivo. Eikä nocivo. So, one of the major differences between people exposed to noise that makes you deaf and people that are exposed to infrasound and low frequency noise is a difference. On olemassa ero siitä melusta, mikä aiheuttaa sen, että ihmisistä tulee kuuro ja sitten infraäänimelu. People who are exposed to noise that makes them deaf, what do? They get home and they put the TV very loud because they want to hear it, right? Ihmiset, jotka kuuroutuu, niin ne tulee töistä kotiin ja laittaa television tosi lujalle, koska haluat kuulla sitä. Right? We all know people like that, right? Kaikki tuntee sellaisia ihmisiä, joilla on televisio tosi suurelta. These people, they get home and they turn it down because they can't stand it. Ne ihmiset, jotka on taas infraäänelle altistuneet, ne menee kotiin ja ne kääntääkin television pienemmälle, koska niitä ärsyttää ääni. Completely different behavioral profile. Ihan erilainen käyttäytyminen. What happens with the rats? Rotat. Normal rats, Wistar rats, normal,
when you make the sound of a kiss, like that, they don't like it. Normaali rotta, kun sille tekee tommosen pussausäänen, niin pidä sitä. They don't like it. They go like this, they look around, they don't like it. Kattelee ympärille ja ei tykkää sitä. After exposure to noise, Kun ne sitten altistetaan melulle, you make the sound of a kiss, and they start shaking, they get up on the back legs and fall backwards. ne tärisee ja sitten ne nousee takajaloille ja kaatuu selälle, kun tekee se pusuääni. These are the rats, not psychosomatic, no? Ei psykosomaattista. I have to give you 2 slides of cell biology so that we all understand why we are here and why this is so difficult for science. Nyt tulee pari diaa solubiologiasta, että on täällä, mistä on niin vaikeaa. That's a cell. That's what they tell us a cell is, right? Meille kerrotaan, että tommonen on solu. Round bubble with things floating inside, right? Pyöreä pallo, jossa sitten asiat sille tyhjyy. This is how they teach cells in school. Näinhän koulussa opetetaan solua. In reality, this is what a cell looks like. Oikeasti solu näyttää tuolla. A cell is connected in itself and with other cells through feathers and cords. Solu on kiinni toisissa soluissa, kaikin näköisillä yhteysillä. So, when a cell gets an inanimate mechanical force hitting on it, that's what it's going to do. It's going to move. Sitten kun soluun tulee tämä eloton mekaaninen voima, niin se liikkuu. And when you're getting it all the time, you understand that can't be good. Ja kun sitä tapahtuu koko ajan, niin se ei voi olla hyvää. It's like a boxer, Se on ennen kuin nyrkkeilijä. right? He goes 12 rounds, but then he has to get out of the ring, otherwise he'll never get back in. He has to have a recovery period. Nyrkkeilijä ottelee sen 12 erää ja sen jälkeen poistuu siitä kehästä ja toipuu ja saa itsensä kuntoon ja sitten vasta tulee uudestaan. So that the cells can have a chance to recover back to their original position. Niin, että solulla on mahdollisuus taas palauta siihen oikeaan normaaliin asemaan. So I've sort of told you a bit about the acoustics, the agent of disease. Nyt on puhuttu vähän akustisesta ja tästä taudinhoitajan syystä. And I've explained to you a bit about the clinical medicine and the cellular biology of what is happening. Kliinisestä lääketieteestä ja solun. Now I'm going to talk to you about my experiences and what we have seen in the field. Ja nyt sitten hän puhuu kokemuksista, mitä on nähnyt kentällä. One of our first cases of environmental noise was in 2004. 2004 tuli ympäristömelu ongelma. And initially we didn't believe the people. Ja he eivät alun perin uskoneet ihmisiä. I apologize. But we Hän didn't. pyytää anteeksi. We were coming from the aircraft industry. He tuli sieltä lento. You want noise? Noise is in the aircraft industry. It's not in a home. Come on. He tuli kuitenkin tutkia sitä lentokonepuolta ja sitten yhtäkkiä ihmiset väittivät, että heidän kodissaan on ääni. But these private citizens were telephoning us. Please, please come to our house. We have a problem. We are sick. Please come. Ihmiset soitti ja sanoi, että heillä on kotona tämmöinen ongelma ja he on sairaita, että tulkaa auttaa. And we went and we measured. This is 2004. It's still the old way of measuring. And look, the white bars are the cockpit. And the black bars are what we found in the home. Niinpä he meni ja mittasi vanhalla tapaa ja noi mustat on nyt sitten se koti ja tuo valkoinen on jälleen kerran se lentokoneohjaama. And we thought, impossible. Ja te ei mitään mahdollisuutta niillä. How can this be hurting people? But they were complaining of the same symptoms as the aircraft technicians. Mutta nämä ihmiset kaikki valitti justiin samoista oireista kuin mitä nämä lentomekaanikot olivat kärsineet. And so we gave this family the same tests that we found were pertinent for the aircraft technicians. Ja tälle perheelle tehtiin täsmälleen samat testit kuin niille lentokonemekaanikoille. They came all positive, Ja kaikki testit palautui positiivisesti. including for the 10-year-old boy, Jopa 10-vuotiaalla pojalla oli kaikki. who had pericardial thickening like we have never seen. 10-vuotiaalla pojalla oli sydänlihaksen paksuuntuminen niin pahana, että ei ikinä nähnyt. And then we understood. Only then did we understand. Sitten vasta he ymmärsivät.
They were living in this house. They were sleeping in this house. This mother had already spent the pregnancy in that house before the EU directive that mandates that these things have to be closed down at night. Tämä perhe oli asunut siinä talossa ja asui siinä talossa. Ne oli yöt siellä talossa. Tämä rouva oli tullut raskaaksikin siinä talossa ennen kuin sitten tuli näitä ympäristöön, kun EU laittoi sitten jotain säädöksiä ympäristömeluille. So if you think that infrasound and low frequency noise and the problems that you are or may be in the future living is just because of wind turbines, well, think again. Pelkästään tuulivoimalat ei aiheuta tämmöisiä ympäristömeluongelmia, ei nyt eikä tulevaisuudessakaan, vaan on paljon muita. But yes, wind turbines is why we're all here, right? So I will now finally speak about wind turbines. Tuulivoimaloiden vuoksi me olemme täällä. This is the Portuguese case of wind turbines that we documented in 2007. 2007 portugalilainen tuulivoimaongelma kohde. This man in November 2006 began rotating these 4 wind turbines that distance between 200 and 800 meters from his house. 4 tuulivoimalaa alkoi vyöriä marraskuussa 2006 200-800 metrin päässä tämän yhden miehen talosta. They started in November of 2006, and in March of 2007, the parents received a letter from the teacher of the child. Maaliskuussa 2007 vanhemmat sai kirjeen koulusta, joka koski heidän lastaan. And the teacher is asking what is going on with this boy. Opettaja halusi tietää, mikä on vikana tällä pojalla. This is an excellent student, and now he has no energy. He doesn't even have energy for physical education. Ollut aina loistava koulussa ja nyt sillä ei ole minkäännäköistä energiaa, ei edes voimistella tunnella pysty yhtään mihinkään. 6 months. 6 kuukaudessa. Not 2 days, not 2 weeks. It took 6 months for something to actually be visible in the person. Kesti 6 kuukautta ennen kuin oli näkyvissä se tuulivoimalle aiheuttama ongelma tässä pojassa. So by this time also the parents were feeling things. Myös vanhemmat koki outoja asioita. So they found that we existed and they called us and they wanted to know us to help them. So we measured the noise in the master bedroom. He mittasivat sitten siellä vanhempien makuuhuoneessa sen melutason. Still the old method, as you can see. Edelleen vanhalla systeemillä. The red bars correspond to when the wind turbines are not rotating. Red bars. Red bars. Punaiset osoittaa sen, kun voimalat eivät pyörineet. And the gray and the black bars is the noise in the bedroom when they are rotating. Ja sitten nämä musta ja harmaa, niin ne näyttää sen yö- ja päivällä siellä päämakuuhuoneessa, kun voimalat pyörii. This is all legal because this is not legislated. So, the man went to court. Tämä mies lähti sitten oikeuteen. He went to court, the first court, the second court, and this case went all the way up to the Supreme Court in Portugal. Niin Portugalin korkeimpaan oikeuteen saakka. And in the Supreme Court, it decided that the 4 wind turbines must come down. Ja korkein hallinto-oikeus tai korkein oikeus Portugalissa päätti, että nuo 4 voimalaa pitää tulla. The 4 is this one and the ones in the 3 circles. Those 4 came down. But while the court case was going from 2007 to 2013, they put more wind turbines were put there. Look. Se oikeus koko ketju kesti 7 vuotta ja sinä aikana sinne oli ehkä jo tulla lisää. So those 4 came down. But right now this man lives with the wind turbine closest to him is 600 meters. Ja nyt sitten siinä on kuitenkin 600 metrin päässä on, missä hän asuu, niin on tuulivoima. So he won the battle but lost the war, didn't he? Hän voitti sen yhden taistelun, mutta hävisi sodan. As time progressed, this man is a bullfighter. He used to breed horses. Hän oli härkätaistelija, joka kasvatti hevosia. And he started finding that his horses developed what is called boxy foot. Ja hän
hänen hevosensa kaviot rupesivat epämuodostumaan. Until the wind turbines, he had had 0 horses with boxy foot. Ennen tuulivoiman tuloa ei ikinä ollut ongelmia kavioiden kanssa. After the wind turbines, all the little horses had boxy foot. Tuulivoiman tulon jälkeen niin kaikki pienet hevoset kehittyi. He even bought a little horse from a different farm and brought it to his farm, and it developed boxy foot. Hän jopa osti muualta hevosen ja toi sen omalle tilalleen, ja sillekin hevoselle kehittyy tämä sama ongelma. There is a surgery that can be done to correct it. Niitä voidaan kirurgisesti auttaa. And this was done in his horses. Ja hänen hevoselle tehtiin sitä. And what did Dr. Branco want? He wanted biopsy to look at the tissues from the horses. Ja tohtori Branco halusi tietenkin saada selvästi kudoksia tutkittavaksi näiden hevosten jaloista. What do you think he found? Of course, thickening of the walls of the arteries was present in the horses. Ja myös siellä hevosten jaloissa näkyy selvästi verisuonten paksuuminen. Just as in the rats, just as in the humans. Ihan niin kuin rotaläilässä. I don't usually, well, I've started now showing this slide to the public. Hän ennen ei näyttänyt yleisölle näitä vaan This is a shocking slide. Tämä on aika kauhea. On the top on this side, Yläosassa you see the feet of the rats that were born in the noise in our laboratory. So the mother was in the noise when they were born. Ydinkuva on rotasta, joka syntyi laboratorio-olosuhteissa melussa, eli sen äiti koulutusajan oli altistettu melulle. This is called teratogenesis. It is the condition where you have genetic mutations that are apparent when you are born. Ja silloin kun syntyy, niin on jo tämmöistä epämuodostumista. The picture underneath is the horses of the farm I just spoke about. Ja siinä alapuolella on kuva sitten justiin tuolta äskeiseltä tilalta, mistä hän kertoi tuolta. Anybody know what this is? This is a freezer full of dead fetuses of mink. Tuo alinkuva, siinä on kuva pakastimesta, joka on täynnä keskenmenneitä minkin. From the Danish farm. Sieltä tanskalaiselta minkkitilalta. He has 2 freezers like this. Sillä on 2 pakastinta täynnä. The lawyer tells him to save it for evidence. Lakimies on ehdottanut, että kannattaa pitää ne todisteet. These are all the aborted fetuses of the mink that were living under wind turbines. Kaikki on minkkiä keskenmenoja. This one is this year's. This is this year's aborted mink. Tuossa on tänä vuonna abortoitunut minkki sikiö. On this side, on the top, you see it's very similar to the rat. This is a little. Näkyy hyvin vastaava kuin tuo rotaja. The little chickie also has problems in the feet from birth. Kanan pojalla samanlaisia ongelmia syntymästä asti alas. And that house is in Australia, and it is exposed to infrasound and low frequency noise, nothing to do with wind turbines. Kuvan Australiasta, jossa tuo tila kans kärsii infraäänestä ja matalataajuisesta metelistä, mutta ei liity millään lailla tuulivoimaloihin. And these are turkey eggs from the same home. Ja sitten siellä on kalkkunan munia. As you can see, they're not viable. They're dead. I mean, it's not a good egg. And what is the cause of the sound there? In Australia, it is coal mining activities. Se, mikä tuolla Australiassa aiheuttaa hiilikaivos, ja sieltä tulevat infraäänet, matalataajuiset äänet. So I know you here are all worried about wind turbines, but you have to understand there are people in the same situation as you that have nothing to do with wind turbines. Eli on ihan samalla lailla oireilevia ihmisiä ja kärsiviä ihmisiä, samantyyppisiä oireita kuin mitä ehkä meillä täällä on, mutta ne ei ole missään tekemisissä tuulivoiman kanssa. Might be useful if you all got together, wouldn't it? On hyödyllistä tavata joskus niitäkin. So now for the final part of my presentation, it's all pictures. Nyt sitten nähdään kuvia. Beautiful, huh? This is the Blue Mountains near Sydney, Australia. Siniset vuoret lähellä Sydneyä Australiassa. Beautiful view, isn't it?
Kaunis näköala. Here's the house, but what is that? What is that? This guy is building a wall around that beautiful view because of infrasound and low frequency noise. Talon omistaja on rakentamaan muuria talon ympärille, joka estää sitten se kauniin näköalan näkymisen sen takia, että suojaisi taloaan infraääneltä ja matalapäiväiseltä vedeltä. You think this is hypochondria? You think this man is building this wall because he is a hypochondriac? But it won't work. Remember? Remember how thick it has to be? 17 meters. This isn't enough. And then it has to go over the house as well. This is Germany. Each of these little squares is a wind turbine. And you see the home on the right side, there's a beautiful lake. And this is the bedroom in that house that has been abandoned. You can see the beautiful lake from this window. Näkyvästä näkyy se kaunis järvi ja kaunis talo, ja tämä on makuuhuoneesta otettu kuva, mutta talo on jätetty. And they made a bunker. Talon makuuhuone on jätetty. Väki teki bunkkerin maan alle, siirtyvät sinne. And now this is where they sleep. You think that hypochondriacs are doing this? Hypochondriacs do not get motivated to do something like this. They don't get motivated. So, this is the end of my presentation. I just want to point your attention to the window in this house. This is a house in Ireland. The little child who lived in that room is formally diagnosed with epilepsy today. Lapsi, joka asuu tuossa huoneessa yläkerran ikkunan kohdassa, niin on tänä päivänä diagnosoitu epileptikoksi. The oldest brother has been diagnosed with post-traumatic stress disorder. Hänen vanhempi veljensä on diagnosoitu, että sillä on posttraumaattinen stressi. And you know who else has been formally diagnosed with post-traumatic stress disorder? Kuka muu on mahdollisesti diagnosoida posttraumaattisesta stressioireilijaksi? The owner of the Danish mink farm. Se tanskalaisen minkkifarmin omistaja. So I know this is extremely depressing, but this is my presentation and I hope you liked it. Tämä on aika masentavaa, mutta tässä oli hänen esityksensä ja toivottavasti piditte siitä.